Ja F-Talkis, terve taas. Me löydettiin täältä Järvenpään pormestaripaikalle. Vai Tampere? Järvenpään, koska Järvenpää on Suomen elektronisen urheilun keskus. Sieltä tulee parhaat pelaajat. Savitsi asuu Järvenpäässä, Nempy asuu Järvenpäässä ja Suomen tuleva Toimo. Tretti. Tuleva Toimo tosiaan. Mitä sun menee tällä hetkellä? Mulla menee ihan hyvin, että Havun kanssa nyt toukokuussa lähtien painettu duunia. Eli tämmöstä e-sports-hommaa. Painettu striimi-juttuja sun muita ja striimiä aika paljon. Mä oon huomannut, sulla on ihan helkkaristi katsoja ja paljon subeja. Mä oon sun vakio katsoja melkein siellä. Mä aina yritän opettaa sua pelaamaan, koska sä burgeroit aina. Mut mitkä on sun suunnitelmat tällä hetkellä? Blizzard annoisas just sen ison turnauksen tai toi HCT-systeemi, mikä olikaan. Mennään sä pärjätä siinä oikeesti, että ainakin sun ensimmäisen kuukauden sijoitus oli aika farsi. Joo, nyt meni tammikuu finissi top 300. Silleen nyt ihan vielä päästä isojen poikien peleihin, mutta kyllä siellä on niitä reittejä, että tossa nyt käytiin esimerkiksi keskustelua pientä HCT Bangkokista, joka tänään julkaisti, että sinne mahdollisesti, kun Blizzardin kerta maksaa majoituksen, niin ehkä sinne Aasiaan sitten pelaamaan. Okei, miten nyt kun toi Helsinki Retsi julkaisi niitä joukkueen, niin meinaatko Havut mennä kans tuohon tiimipelipuolelle ollenkaan mukaan? Et onko teillä mitään suunnitelmia siihen? Mä en tiedä, että sun pitäisi ottaa haastatteluun toi joku johtoportaan kaveri, että mulla ei ole niistä tietoa. Ainakaan vielä. Okei. Mikä sun Havun sopimus on? Oot sä vaan striimeri vai oot sä pro-gameri? Mä oon kaikke. Sä oot kaikkee? All in one. All in one, okei. Ja tosissaan, mitä sun turnaus on sit täällä mennyt? Meillä oli täällä just tää Elisa Vihteen turnaus, jos pystyy voittaa puhelimeen. Ja sit huomenna on ilmeisesti kans joku turnaus. Ei, tää oli kyllä ainut, tämmönen oli tää casual turnaus, mutta ei oo mitään Elisa turnauksia sen kummempiin. Mutta tänään top 4. Hävisin tossa just noin puoli tuntia sitten Retsin Vardulle. Vituttaako? Ei, nyt oikeastaan syytetään puhelinta. Puhelinta? Et riittänyt niinku ropeaika vai mikä siinä oli? Ei oikeastaan se vaan, että no, tähän voi selittää oma striimissä joskus myöhemmin, mutta no, anna nyt tulla, meillä on aikaa tässä nyt. Ai, meillä on aikaa. No, ensinnä mulla oli jäänyt tosta season end puskusta toissapäivässä, että oli jäänyt offline mode päälle. Ja sit me mentiin puhelimilla pelaamaan, niin eihän mä sit pystynyt haastamaan mun vastustajaa. Niin mulle piti lainaa toinen akkontti. Ja siis mun piti tehdä mun dekit uudestaan. Ja siellä oli jotain valmiita Rasakus Priest-listoja esimerkiksi. Niin tota, jäi sit sinne aika yksi huono kortti sinne mun pakkaan, että se mikä kortti siellä oli, minkä sä olisit halunnut laittaa toiseen korttiin? Binding Heal oli, joka siellä ei olisi kuulunut olla. Se olisi pitänyt olla kortti, joka dravaa kortteja. Mä en ole ihan varma mikä se oli, mutta Gnomis Inventor taisi puuttuu pakasta. Okei. Okay. Oli sillä jotain väliä siinä, kyllä vähän peli aikana söi, kun se oli siellä, mutta ei siinä Janetsky vedettiin 2-0 turpaa anyway ja no siis sehän on pääasia yleensä tässä näin, kunhan Janetsky hävii, niin kaikki ei, on tyytyväisiä. Kun näin noin turnausbracketit, niin olisi nyt kiva ollut heittää kahta retsiä ja turpa. Saman tien semmonen kunnon nöyryytys uudelle tiimille. Näytettiin, että mikä tiimi täällä on niinku paras saman tien. Jep, 1-3 tilanne vie. No niin, mitä sun suunnitelmia on muuten tälle vuodelle? Kesällä mitä, mennätkö vielä pelaa koko vuoden vai mennätkö mennä kouluun? Aika moni pro-gamer yrittää mennä kouluun, jos sua proks voi sanoa. Kyllä mä luulen, että pelaan, että seuraavat se HCT Bangkok vielä kysyä toi. Sen jälkeen sitten tulee, no siellä on lisää niitä HCT Tourstoppeja vielä, mihin varmaan kaikki yritän osallistua parhaani mukaan. Ja sitten Dreamhackille ihan varmasti lähden taas, että ekaa kertaa oli siellä viime talvena. Että milloin on seuraava Dreamhacki? Se on Dreamhack Summer, en mä siis niihin jenkkiin, mutta siihen Ruotsin Dreamhack Summeriin varmaan kesäkuussa. Jönköpingi. Joo. Me meinattiin, että me tultais kans haastattelemaan Jönköpingi, että ehkä me nähdään siellä taas. Ehkä. Mut joo, kiitos haastattelusta kaikille. Tässä oli Tretin haastattelu ja kiitos sulle. Kiitos. Pormestari kiittää.